Jenkeissä ja siinä on mukava juttu niin nainen tai mies ja sitten mennään sinne pihalle ja tulee se keikka ja sanotaan kaverille, että no hei aja sä nyt, että vähän tutustu tähän meidän ympäristöön. Ja edelleen vahinkoja sattuu eniten henkilöautoissa, mutta muistakaa nyt siellä työelämässäkin, niin kaikki varmaan on kokenut ne ihanat mopoautot. Aika vähän niitä nyt on ollut, niin kuin sanotaan tänä vuonna. Mikä on hienoa asia. Ulkomutkassa ollaan. Aina ollaan ulkomutkassa. Sun kanssa oli ollut ihan kiva olla. Joo, kyllä oli mukava tuntea. Oli. Sillä tavalla, että teillä on niin kuin luokassa puhuttiin se ajoasento ja ei kuitenkaan hirveän ahdistava, mutta rento. Mutta kuitenkin se 10 maalle 2 OP saadaan se ohjauspyörää hyvä käsittely ja harjoittelette pujottelut tuolla sitten. Okei, suoralle 3-5. Ekolla karttiolla jarru, toisella karttiolla jarru ylös ja ohjaamalla sitten eteenpäin. Eli pysytään vaan koko ajan suoralla, eli koko ajan otetaan tää, eli se keltainen laasi sieltä niin suoralle vaan, eli pysytään ensin puoli tuntia suoralla ja sitten painetaan. No niin, ja heti vaan häntä kiinni sieltä. Noin, nyt käynyt jarrulla, oli oikein hyvä, mutta nyt vaan kun se tuli. You're dead. You've been dead for 30 years. 32, Hiram, baby.
niin paljon, että sitä oli jopa, kun siirsi sitä paikkaa, niin ei sitä enää oikein saa. Olisi ollut semmoinen niin pidempi yksi rata, missä olisi vähän niin isommin nopeudella, että kuinka oikeasti hankalaa se on enää siinä vaiheessa tehdä mitään. Mutta otetaan teoriaan vähän lisää aikaa ja sitten toi turvallisuustalo. Niin, turvallisuustalo. Meillä palautteet, nyt vielä suulliset palautteet päivän tuntemuksista. Risut olisi tervetulleita, että kehitytään. Vaikea hakea mitään risuja, mutta jos nyt oikein vängällä pitää vääntää, niin olisihan se kiva, että ei tarvitsisi omia eväitä tulla. Me ollaankin semmosia ujoja ja hiljaisia. Joo, niin. Että tosi kiitollisena, niin ollaan kiitollisia, että tulitte ja Jannen kanssa on sovittu, että koulutukset jatkuu. Et kun hän täällä